on feel cool kyykky ja erittäin hyvä liike tasapainon hallintaan ja sen harjoittamiseen. Lähdetään tekemään. Kyykkyyn alas. Ja kurkottaa sisältä. Pitää hetken siellä rauhallisesti. Ja uudelleen alas. Puolelta toiselle. Ja tässä voi haastaa sitä, mitä enemmän tuntuu vakalta, niin ottaa syvempää kurkotusta. Oman kehon painolla tehtävissä liikkeissä mielestäni on tärkeintä se, että ne tehdään hyvällä tekniikalla, puhtaalla suoritustekniikalla, eikä sitten se ole ollenkaan niin tärkeää, että kuinka monta niitä tehdään. Kun treenataan, niin on hyvä seurata sykkeitä, katsoa miten se etenee ja kehittyy, mutta tässä liikkeessä ei nyt tarvitse sen sykkeen kauheasti nousta. Mitä sulle sykkeet näyttää? 90, varmaan ihan semmoinen kiva, että vähän tekee, mutta ei ole todellakaan nosteta sinne tappiin niitä. Et mulla näyttää 80, mutta mulla on aina aika alhaiset sykkeet. Jos tekee semmoisen tutun 15 tai 20 toiston sarjan ja huomaa, että sarja menee entistä kevyemmin ja sykkeet pysyy alempana, niin silloin tapahtuu kehitystä. Mutta myöskin toisaalta sitä kautta, että saakin sykkeet ylemmät, eli lihakset on kehittynyt, jolloin jaksaa suorittaa niillä lihaksilla pidempiä sarjoja ja sitä kautta saada myös sykettä ylemmäksi. Ja nyt tehdään vielä viimeinen. Noin. Tää oli tosiaan feel good kyykky ja tässäkin on hyvä seurata sykettä, vaikka jokainen sellainen on niin sitten yksilöllisiä ja ne ei tarvi ihan sinne maksimiin tässä nyt nousta, että lähinnä vaan keskitytään siihen puhtaaseen tekemiseen ja tasapainotteluun.